Moikka! Tultiin Maire kanssa vähän kertomaan, että miksi meistä ei ole kuulunut vähän aikaa. Mä oon tosiaan nyt ollut viimeisen 3 päivää aika liki kasvanut kiinni ompelukoneeseen. Tai kaikki ajat, mitä neiti on ollut sitä mieltä, että äiti saa ommella. Mä laitoinkin siitä se kilpailun. Ihan vaan kiittääkseni teitä kaikkia, ketä olette jaksanut meidän höpötyksiä seurailla. Eli se olisi tämmönen, nostin tälleen. Sun pipon! Tää miltä tää nyt niinku virallisesti näyttää. Haittaa meillä, mä tiedän miltä se näyttää päässä. Näyttääkö? Äiti kyllä teki tästä vähän liian pienen. Joo. Onko se hyvin suorassa, onko? Pikkasen tuli liian pieni. Mä jotenkin sokeuksissani katsoin neuvolakartista pääympärystä vähän liian pieneksi, mutta se nyt kuitenkin, tarkoitus on tietenkin, että se nyt peittää korvat vähän syvemmälle menee päähän. Mutta näihin pipoihin sitten, se kuka ikinäkään se kilpailu voittaa, näitä saa tosiaan eri väreissä. Sitten saa applikointia, perhostautoa, tähteä, sydäntä, ihan mitä on. Sitten toi, jos esimerkiksi haluaa nimikoida oman nimen, niin sekin onnistuu. Ja sitten näitä 3D, mikä tässä on nyt tää rusetti, niin niitä saa kans tehtyä eri väreissä. Et tällä hetkellä mulla on niinku tämä vaaleapunainen ja sitten on tää, onks tää nyt, no ei tää nyt kirkkaa punainen ole, mutta tää kirkkaa punaisen ja pinkin välistä. Ja sit löytyy, tossa noita, löytyy valkoista ja vihreitä. Tein tässä kummitytöllekin. Tää on vielä tietenkin vähän keskeeräinen, mutta kummitytöllekin, että tähän tulisi kans rusetti tuohon keskelle ja tänne päihin tulee sellaiset tämmöiset punaiset pallot. Et niitäkin saa esimerkiksi tähdet sinne päähän ilman mitään tai pallot. Et sulla on kans ihan mistä itse tykkää. Tietenkään tällaiset pipot nyt ei kyllä ihan kaikkea tyyliin sopi. Mutta meidän neisillä ainakin se oli aika suloinen. Et sit mä tein seuraavaksi, mä rupean tekemään näitä. Tää on vielä tosiaan ihan kesken. Nyt tulee nallepipoja ruskeista fliisistä, vaaleista fliisistä. Sitten tulee tämmönen samantapainen. Tulee mustavalkoisena eli panda. Vihreästä tulee sammakko, että sammakko silmät on täällä ylhäällä. Ja sitten tulee kans ruskeasta tulee apinakorvat. Ja tarvis vaan käydä kangaskaupoilla. Mutta se siitä. Rupesin kans ompelemaan nyt maidehuoneeseen uusia verroja tällaisesta perhoskankaasta. Jos mä nyt saisin vaikka ikkunaa. Mä oon yleensä aika hidas nyt tuo perhojen ompelutten kanssa, se on niin tylsää touhua. Mutta tosiaan meidän neidistä tullut oikein känkkäränkkä. Vattaa ilmeisesti on vieläkin kipeä. Pukluu tulee ihan järkyttävät määrät. Meillä on tosiaan tällä hetkellä varmaan 2 puhdasta pitkähiäistä bodia tuolla kaapissa. Menee enempi vaatetta kuin aikuisilla menee päivässä. Ja Maire heräsi just päikkäreiltä. Tarvis kohta ruveta saamaan ruokaa, eikö? Tänään yritettiin taas olla vähän mahallas. Se on semmonen juttu, mistä tää neiti ei tykkää lainkaan. Sitten jos ei sitä ota pois sieltä matolta, kun alkaa pienikininä, niin hän sitten tekee sillä tavalla, että hän työntää koko naaman oikein syvällä siinä peittoon ja huutaa siellä peitossa. Et varmasti kuulostaa oikein raukalta ja säälittävältä. Ja mutta hirveästi se on nyt alkanut, siis jalat käy kauheasti ja Peppu nostaa leikkimatolla, että mä nyt toivon, että ei se nyt hirveästi rupesi vielä liikkeellä käymään, mutta selältäskin mennä vähän semmonen laiskimus. Se välillä kääntyy kyllä lilles, mutta pääasiassa kattelee vaan ylhäältä leluja. Tänään mä teinkin ilkeästi, että mä otin ne roikkavat valla pois, että sais nyt katteen sivummalle, mutta hän sit nauraskeli vaan kattolautoja. Ei jaksanut mihinkään suuntaan kyllä kääntyillä. Se on aina välillä semmosia päiviä, että tää liikkuu, että mä oon ihan varma, että tää kohta lähtee niinku kävelemään. Mut olisi se aika hassun näköistä, jos tämmönen pikku tirjäinen lähtisi kolttailemaan tai ryömimään.
Toivottavasti nyt ei ihan vielä, että kun äiti haluaa pitää vielä vauvansa. Hampaita on tulossa. Tänään koitetaan aamusti lusikalla, että ihan vielä ei kolise, mutta näkee ihan selvästi, että on ihan valkoinen, että sieltä on tulos läpi. Sekin voi vähän sitä kininää tehdä, varsinkin kun iltaisin on, että meillä on seuraava lääkärineuvola nyt 27. päivää. Jos ei painoa nyt ole taas tullut hirveästi, niin sit varmaan tarvii aloittaa se joku näitä lääkityksiä, refluksia tai näitä, että jos se rupeaa ruoka pysymään sisällä. Et sitä maidosakeuttajaa me koitettiin, mutta se oli jostain syvältä ja tosi pahasti. Kyllähän se puklaamiset vei pois, mutta kun yksi puklu tuli, niin sen jälkeen oli tunnin huutosirkus. Et ei se, että se näki, että ihan selvästi kävi niin pahasti vatta päälle. Itse asiassa siinä paketissa lukikin, että ei olla testattu keskosilla eikä pienipainoisilla, joten ei suositella näille ryhmille ja ainakin tuli todistettua, että se ei sovi. Kun mä oon semmonen, että mulla ei mä en yhtään kuunnelta ne heidän itkuu, että sen takia tässä ne on vähän tullutkin tämmönen sylivauveli oppinut jo sen, että kun vähän tarpeeksi kun huutaa, niin heti pääsee syliin. Mutta yöt on sillä lailla vieläkin, että nukkuu 13 tuntia yhteen putkeen, että illalla menee viimeistään asontaa. Ja mä valehtelisin 8 aikoihin, 9 välillä nukkumaan ja seuraavan päivän herää sitten 9:10. Tänään herättiin vasta 11. Heräsitpä! Älä huijaa! Niin. Eipä me olla oikein mitään tehty, että meillä kuoli tossa 3 päivää sitten. Toinen meidän linnuista. Ja äsken käytiin hakemassa sit se viimeinen uuteen kotiin, että se saa nyt poikaystävän. Meillä ei nyt ole tällä hetkellä resursseja nyt ottaa lisää lintuja. Et mä rupesin nyt katselemaan, että meillä tulee harmaa papukaija. Joskus hamassa tulevaisuudessa. Tosiaan kun papukaija hintaa sama kuin meidän koira, niin siihen hetki menee, että semmonen saadaan hommattua. Ja saa neiti sit siitäkin uuden kaverin. Martti oli ihan ihmeessään, kun linnut lähti. Sehän lähti juoksemaan se naisen perässä, mikä se linnu vei. Ja nyt se makaa ihan säädittävän tuossa matopäällä, kun ei ole enää mitään mitä katsella, kun on häkki tyhjä eikä kuulu ääniä. Martin kanssa tänään alettiin taas harjoittelemaan noita näyttelyjuttuja. Talvella olisi tarkoitus mennä taas näyttelyihin, mutta katsotaan, että